No niin, morjesta. Tänään lauantaina 1.4. illalla Teivon ABC:llä on vähän niin kuin vaalikiertue rupeaa olemaan loppu. Tässä on kierretty vähän toista kuukautta vähän tiiviimmin ja joulukuun puolesta välistähän tämä alkoi jo vähän pienemmillä vauhdilla. Ja mukavaa on ollut, hyviä kivoja muistoja on jäänyt, kiirettä pitänyt ja sanoisiko näin, että kertaisin vielä tähän nämä pari semmoista kärkiteemaa, eli Kansalaisliiton ja minun ykkösasiat on tämä Suomen itsenäisyyden vaaliminen. Eli jos olet myöskin sitä mieltä, että Suomen pitää ottaa päätösvalta takaisin lainsäädäntövallassa, budjettivallassa, ulko- ja turvallisuuspolitiikassa ja terveyspolitiikassa, sekä toisessa tärkeässä asiassa, mitä pitäisi saada menemään eteenpäin, eli tämä kansanvaltaisuuden lisäämistä, muun muassa kansalais- ja kuntalaiskyselyillä, että tavalliset kansalaisetkin päättis puuttumaan vähän tähän päätöksentekoon. Niin nämä on semmoisia asioita, mitä nyt voi sitten alkaa äänestämään vielä huomenna vaalipäivänäkin, että nämä asiat etenevät. Ja sanoisiko tämän tähän nyt sitten vielä loppuun näin, että 217 Pirkanmaan vaalipiiri, Jorma Grönlund oli se nimi, ja odotetaan sitä kovaa äänisaalista. Kiitoksia.